Mikä on War Thunderin meemein ajoneuvo? Tuo on kyllä tosi paha kysymys. Mä ehkä sanoisin, että kaikkien meemeimmät ajoneuvot saattaisi olla, että ne on neuvostokiittolaisten rekaat. Mutta se on vaan ihan perusrekka, mihinkä läiskästään konekivääri tai tykki tai koneetykki päälle. Sitten lempitankki War Thunderissa taas on vähän semmonen vastaus, että ei mulla oikein oo lempitankkia. Parhaimpiin vehkeisiin kuuluviin on toi PPV 501 ja Vegani Ruotsilla. Ne on molemmat ihan helvetin hyviä vehkeitä. Niillä on ränkännyt aika koviakin lukuja välillä. Muutoin niin mä oon tykännyt aina saksalaisista aika paljon. Toisaalta T34 on hyviä. Tosi vaikea kyllä silleen mennä sanomaan, että mikä olisi kaikkein lemppari. Stuki, Panssari 4 on ollut kivoja. Niistä on tykännyt. Ootko pitkään pelannut War Thunderia? Mitä mieltä pelin nykytilasta? On ja off. Niin minähän oon pelannut War Thunderia varmasti useita vuosia. En nyt muista, että oliko se jotain 2017 sanotaan vaikka. En muista milloin ekaan kerran asensi. On sitä tullut pelattua 680 tuntia, että oon mä sitä nyt jonkun verran kerinyt paukutella. Ei oo semmonen peli, mitä mä pelaisin niin päivittäin ja grindaisin jatkuvasti. Joskus oli silloin ennen kuin rupesin videoita tekemään, niin saattoi olla se, että pelasin vaikka pari viikkoa helvetisti. Sitten pariin kuukauteen koskenut, joskus en koskenut puoleen vuoteenkaan koko peli. On ja off niin useita vuosia, mutta ei niinku yhtäjaksoisesti, niin nyt on varmaan pisin on tää, kun teen näitä videoita, mitä niinku yhtäjaksoisesti on pelannut tätä peliä. Ja myönnän, että en varmasti pelaisi näin paljon, jos en tekisi noita videoita tästä. No se mitä mieltä minä nyt sitten on pelin nykytilasta, niin hyvät ja huonot puolet. Tässä pelistä on tullut aika iso tänä päivänä ja hyvä puolihan siinä on se, että siihen pistetään enemmän aikaa ja rahaa sen kehittämiseen. Ajoneuvoja tulee paljon lisää, tankkeja, lentokoneita, helikopterita. Se on niinku hyvä juttu. Mikä on huono juttu, että siitä on tullut sitten niin semmonen kilpailuhenkinen sen jälkeen. Ja kun se on niin paljon sitä grindiä siinä ynnä muuta, että niin se tarkoittaa sitä, että kaikki gamereiden herrasmissäännöt unohdetaan, eli mennään spawn-kämppimään. Spawn-kämppimistä tässä pelissä on ollut jo vuosia kyllä. Mutta sitten myös just se, että asetuksia tweakataan sillä tavalla, että sä näet kaikkien puskien ja esteiden läpi ja saat sillä tavalla ihan helvetinmoisen etulyöntiaseman niinku, semmosia NS-normipelaajia vastaan, niin onhan se vähän perseestä. Ei se on niinku sille mukavaa. Siinä on niinku tärkeintä tullut se, että minä ja ei se, että meillä on reilu peli. Niin semmonen kaikki on unohtunut poikki. Se on ehkä sitten tätä nykyajan pelaamista, mutta silloin kun minä oon aloittanut pelaamista, niin kuitenkin jonkunnäköiset herrasmies-säännöt aina oli. Että ei tulla spaanille ja pelataan silleen niinku reilusti, että ei lähdetä kusettamaan, ja se on pikkuhiljaa rupesi sitten lisääntymään. Semmonen niinku ihan varsinainen, että jos niinku cheattejä käytetään, niin sitä nyt ei varmaan ihan älyttömän paljon ole. Sitä on sitä jonkun verran. Silloin tällöin tulee vastaan semmoisia ihan selkeitä cheattareita, mutta ei niitä nyt ihan älyttömästi onneksi tulee. Et se on enemmän sitä, että porukka on asetusten kanssa kikkailu niin, että ne pystyy näkemään joka paikkaan. Ja se on vähän ikävää. Hearts of Iron 4 tuli kyssäreitä muutama, eli mikä saa pelaamaan Hoi 4 ja pelaanko näitä muita Paradoxin pelejä ja lemppari Hearts of Iron modi. No mä vastaan ensin tähän lemppari Hearts of Iron modiin, niin se on varmaan tällä hetkellä tuo Old World Blues, eli Fallout-universumiin sijoittuva modi. Se on tosi hyvin tehty. Mä oon itse Fallout-fanipoika, niin pelaan tuota modia suhteellisen usein. Toki pelaan sitten muitakin hyviä modeja. On niinku Great War on ihan hauska. Sitten on tuo Kaiserreich on tehty aika hyvin. Metro, koska on myös Metro-fanipoika, niin siitä on tehty oma moodinsa myöskin. Ja se on tosi paljon potentiaalia, mutta se on vielä tosi alkutekijöissä. Ne on semmosia moodeja, mitä mä pelaan ja niistä tykkään. Mutta ehkä Old World Blues on tällä hetkellä se kaikkein paras niistä. No mikä sai sitten pelaamaan näitä? No se muistelisin näin, että joskus hyvä tovi sitten velipoika, isoveli, rupesi pelaamaan Crusader Kings 2 ja mulla eräs kiinnostus siihen peliin. Sitten olisiko jossain ilmaisessa viikonlopussa ollut Euroopan Universalis ja nuorempi veli rupesi pelaamaan Hearts of Iron 4. Niin siinä se niin kuin lähti sitä Crusader Kingsistä, sitten sitten oli Euroopan Universalis tai sitten oli Hearts of Iron, en muista kumpi oli ensin, varmaan Euroopan Universalis. Ja en mä tiedä, jotenkin se oli vaan mukava tommonen Grand Strategikin, niin se on kivaa vaihtelua noihin real-time strategipeleihin ja tommosiin niinku. Victoria on niistä semmonen, mitä minä en oo pelannut Stellariksi. Stellarista taitaa olla kaikki ne lisäosineen mulla.
Se on kyllä hyvä peli kanssa, mä tykkään tosi paljon Stellariksesta. Mut joo, eli pelaan käytännössä siis kaikkia noita Paradoxin pelejä, paitsi Victoria, ja se johtuu ihan siitä, että sitä ei vaan koskaan ole tullut ostettua, ja se on ollut monta kertaa mielessä, että pitää ostaa poikkeja ja ruveta pelaamaan sitäkin, mutta en ole vielä kerennyt. En osaa sanoa sitten sitä, että mikä niissä niinku sille iskee erityisesti, mutta se on vaan jotenkin, ehkä siinä on se, että se on ihan mukavaa vaihtelua ja siinä pääsee vähän erilaisia asioita kokeilemaan. No, mä asun Kuopiossa ja mä oon 30 vuotta vanha. Mä oon alun perin Riistavedeltä, tämmönen 2,000–3,000 asukkaan pikkukylä, noin 40 kilsaa Joensuuhun päin Kuopiosta. Sen tarkemmin en kerro missä päin Kuopioa asun, mutta Kuopiossa asustelen kuitenkin. Ja mikä on kissan nimi? No kissan nimi on, virallisesti se on Mikael. Mutta ilmeisesti minä olen sanonut sitä katiksi, kissaksi, kisuksi ja pisuksi niin kauan, että se ymmärtää lähinnä enää ne nimet. Jos mä sanon Mikael, niin se ei ota kuuleviin korviinsa enää. Mutta joo, niin sen virallisesti se on Mikael Katti, Katinpoika von Kattila. Sitten on vielä kysytty, että ootko miettinyt kuinka paljon aiot pamauttaa videoita. Ja minä niitä varmaan hirveästi meinannut pamautella, mutta kyllä minä niitä teen. Ja minä menisin tehdä niitä toistaiseksi ainakin niin hamaaseen loppuun asti. Ehkä semmonen, jos saavuttaisi semmoisen ihanteen tuossa, että minkälaisella määrällä viikkoon, niin olisi semmonen ehkä 3 videoa viikossa. Sanotaan, että ehkä niin kuin sillä tavalla, että olisi 1 War Thunder video, 1 Hearts of Iron video ja sitten 1 joku ihan täysin random video. Ne olisi ehkä niinku ne, mitkä olisi ehkä niinku, olisi kivaa silleen, että olisi nuo Core-pelit, mitä pelaisi joka viikko, josta tekisi jonkunnäköistä videoa. Mutta sitten, että voisi heittäytyä ihan johonkin täysin random peliin välillä. Mutta en pysty kyllä sanomaan niinku, siis toistaiseksi teen videoita ja teen niitä joku määrän X aina viikossa sen verran, kun saan tehtyä, kerkeen tehdä ja niin päin pois, että se aina vähän vaihtelee, mutta tarkoitus olisi kyllä tehdä niitä. Kiitoksia teille kaikille kanavan tilaamisesta. Tää on ollut hemmetin mahtavaa tehdä näitä videoita ja on saanut tosi paljon positiivista palautetta ja kiitos siitä kaikille. Seuraava tavoite on sitten päästä sinne 1000 ja ruveta ehkä hyvällä turilla jopa saamaan pikkusen ansioita tästä pelihommasta, niin se olisi ihan mukava, saisi pikkusen lisää taskun pohjalle siitä. Ensi viikolla on tulossa taas todennäköisesti 3 video, ainakin 1 Thunderi-video, 1 Hearts of Iron video ja mahdollisesti sitten joku ylläri-video. En vielä ole ihan varma. Nähdään seuraavalla videolla, moikka!